Vaikka frisbeegolfin suosio on kasvanut räjähdysmäisesti, ei laji ole sääntöinen ja heittotekniikoinen vielä yksi tunnetuimmista. Lajin salat osaa avata Suomen Frisbeegolf-liiton toiminnanohjaaja Teemu Lehtomäki. Peli-ideanahan on ihan sama kuin golfissa, eli mahdollisimman vähillä heitoilla pitää kiekko saada tonne koriin. Periaatteessa kiekkoja on 3 eri kastia. On puttereita, sitten on midareita ja drivereita. Ja niillä on kaikilla erilaiset toimintatarkoitukset, missä niitä käytetään. Ja hinnoiltaan kiekot on noin 10 eurosta tonne 15-16 euroon. Ja periaatteessa yhdellä kiekolla sä pärjäät jo alkuun. Ja se ensimmäinen kiekko kannattaa olla midari tai putteri, koska niillä on helpoin heittää ja helpoin harjoitella. Eli kiekossa on aina 4 lukemaa. Siinä on ensimmäinen on nopeus. Se on kuinka nopeasti se halkoo ilmaa, eli kuinka nopeasti se menee käytännössä tuolla lentää. Ja se on nopeudet on 2. tai 1. tonne aina 15 asti. Ja sanotaan, että aloittelijan ei kannata yli 7 nopeuksista ostaakaan, että on helpompia heittää ne hitaammat kiekot. Sitten se seuraava luku tarkoittaa siinä liito-ominaisuutta, kuinka hyvin se liitää. Ja seuraava on sitten kuinka paljon se kartaa oikealle. Ja se viimeinen luku on sitten kuinka paljon se tulee lopuksi vasemmalle. Perusrystyheitto lähtee siitä, että sulla on napakka, hyvä ote siitä kiekosta. Otteita on aika paljon erilaisia. Se on pääasia, että se sopii sulle itselle käteen se kiekko hyvin. Ja se on mukavasti siinä kädessä rennosti. Ja rystyheitossa on tärkeää, että se lähtee rennosti se heitto nimenomaan. Ei lähdetä puristaa mitenkään liikaa. Ja tämähän ei ole voimalaji, vaan se on nopeudesta käytännössä kiinni, kuinka nopeasti se irtoaa sun kädestä, niin silloin se lähtee kovaa. Kiekko lähdetään viemään tuolta takaa, pitkältä takaa. Rennosti tuodaan se eteen saaton kanssa ja sitten se irtoaa käytännössä itsestään sun kädestä se kiekko, kun se tuonne käsi tonne eteen viedään. Putti on sitten hieman erilainen heitto kuin tuo drive. Putissa sä et saa astua heittoa yli. Eli silloin kun sä oot alle 10 metrissä, niin silloin sun pitää pysyä paikallaan sen heiton jälkeen. Ja putti-grippi, eli puttiote on hieman erilainen kuin toi drive-ote. Niissäkin on aika paljon vaihtelua, että riippuu vähän pelaajasta, että minkälaisella otteella heittää. Mutta perus on semmoinen tukeva, hyvä ote siitä kiekosta jälleen ja silleen, että se irtoaa mukavasti kädestä. Ja kiekko viedään tonne aluksi taakse hieman ja sieltä se lähtee rennosti eteenpäin työntäen tai heittäen. Se riippuu vähän, että toiset työntää enemmän sitä heittoa ja toiset vetää siihen spinniin enemmän, eli kierrettä. Riippuu vähän tosiaan, että minkälainen heittäjä on kyseessä ja mihin on tottunut. Frisbeegolfi on koko ajan erittäin suuressa kasvussa edelleen. Vieläkään ei ole kansallista liikuntatutkimusta tehty, että kuinka paljon harrastajia on, mutta sanotaan, että vähintäänkin 100 000 tällä hetkellä niitä on. Voi olla jopa 200 000. Ja harrastajia virallisesti liitossa on noin 3500 tällä hetkellä ja niistä lisenssipelaajia on reilu 2000. Ja seurojakin on tullut lisää ympäri Suomen, että 90 seuraa on tällä hetkellä vähän reilu. Kun ottaa huomioon, että 5 vuotta sitten niitä oli 30. Siinä on aikamoista kasvua tapahtunut. Ja ratojahan on noin 450 jo tällä hetkellä. Niitä on tullut ihan älyttömästi lisää, melkein viikoittain tulee johonkin päin aina uusi rata. Frisbeegolfissa on paljon erilaisia termejä, joista aloittelevan heittäjän on hyvä tuntea tärkeimmät. Tee on heittopaikka, mistä kiekko heitetään, tai aloitusheitto heitetään. Mando on pakollinen kierto, joka on merkattu yleensä puuhun tai johonkin muuhun objektiin, mikä sillä radalla on, ja se pitää kiertää nuolen osoittamasta suunnasta. Drop zone on määritetty esimerkiksi tuommoisen mandon viereen, jos heität mandosta ohi, niin silloin sä palaat dropparille yhden rangaistusheiton kanssa ja jatkat siitä drop zoneilta heittoa. OB-alue on merkattu yleensä valkoisin tikuin kentälle, ja jos heität OBlle, sieltä ei saa pelata, vaan siitä tulee yksi rangaistusheitto sulle ja jatketaan siitä OBn reunasta
noin metri saa tulla kentälle päin.